Kärpänen by Paavo Kajander. Read in Finnish for LibriVox.org by Mary Rody. Kun kesäaik oli kaunihin, ol ystäviä myös mullakin. Ne käskemättäkin tulla taisi. Nyt vaikka käskis ei niitä saisi. Ne oli pienoiset, siivekkäät ja mustatakkiset, siropäät. Ne tuli tänne kun lumi suli ja katosivat kun syksy tuli. Ja heistä talveksi yksi vaan jäi tänne luokseni asumaan. Se ympärilläni hyristeli ja hyppi, nyppi ja pääse eli. Kun päivän koitossa havahdun, niin siltä saan heti suutelun. Kun vuotehelle mä painoin pääni, niin myöskin ystävän taukos ääni. Kun päivä lämmitti ikkunaan, se pyöri eessäni iloissaan. Kun kylmä ol ulkona huoneessakin, minulta lämmitystään se haki. Me yhten elimme aina näin, kuin pojat pesässä vierekkäin. Sen ilovirsiin mä usein suutuin, mutta kun se vait oli, jotain puutuin. Näin tuli talvi, ja heleän mä palaamaan panin kynttilän. Voi sitä loistoa, ihanuutta, se ystävälleni oli uutta. Hän sitä katseli oudoksuin, mä häntä katselin hymysuin. Hän valon ympäri hyrähteli ja hyppi, nyppi ja pääse eli. Ja valo loisti niin lempeään, ja outo tunto käy ystävään. Sen luo hän hehkuvan halun saapi, ja valon helmahan katoaapi. Mut koti ompi niin kolkko nyt, kuin emo täältä olis lähtenyt. Voi, että valokin viedä voisi mult ystävän, sitten luullut oisi. End of poem. This recording is in the public domain.